Namaste, rakkaat joogit ja terkkuja täältä Espanjan kattojen yltä. Meillä on tänään luvassa semmoinen hemmotteleva sarja, jossa me lähdetään helpottamaan pääsärkyä, migreeniä, kaiken näköistä sellaista kireyttä ja jännitystä, mitä niskahartiaseudulla voi olla jumissa, joka sitten aiheuttaa sen jomotuksen siellä pääkopassa. On se sitten stressistä johtuvaa tai kireyksistä johtuvaa, niin mä toivon, että sä löydät helpotusta tästä semmoista oikein simppelistä, mutta tehokkaasta sarjasta. Aloitellaanhan ristiistunnasta. Otetaan semmoinen mukava ristiistunta ja voit ihan vapaasti istua esimerkiksi tuolilla, jos sä tykkäät, jos tää tuntuu epämukavalta lonkissa. Voit myöskin istua esimerkiksi sohvatyynyn tai joogablokkiesi päällä, jos se auttaa sua sitten pitämään parempaa ryhtiä. Mutta koitetaan pitää selkä nätisti suorassa, niska linjassa selän kanssa, kädet rennosti siellä polvilla, kämmenet voi kääntää ylöspäin, jos se tuntuu mukavammalta. Me suljetaan hetkeksi silmät ja lähdetään ihan sinne hengityksen pariin. Eli ennen ihan vaan tässä tunnet sun omaa kehoas, missä kohtaa tuntuu jumia, missä kohtaa tuntuu särkyä, mitä siellä sun kehossas tänään tapahtuu. Miten sä voit? Mikä on sun energiataso tänä aamuna? Ja vielä ihan viimeinen kierros, keuhko kunnolla täyteen, päästä hartiat rennoksi. Ulos hengityksen, kaikki jännitys sulaa kasvoilta, leukaluista, ohimoista. Hyvä. Voidaan avata silmät, jos tarvitsee, niin ihan hetkeksi vähän liikuttelet sieltä jalkoja eteen. Ja palaat takaisin ristiistuntaan. Jatketaan saman tien. Otetaan syvä sisähengitys. Kädet tulee sivun kautta ylös. Ristitään sormet tänne niskan taakse tai takaraivolle. Ota sisähengitys, lähde nostamaan leukaa. Noja päätä sinne kämmeniin ulos hengityksellä. Tuo kyynärpäät yhteen ja pyöristä selkä. Sisähengitys taas, avaat rintakehää. Ja ulos, kyynärpäät koskettaa. Sisähengitys, avaa rintakehä. Ja ulos, kyynärpäitä yhteen. Viimeinen kerta, avataan rintakehä. Ja ulos, kyynärpäät yhteen. Pala takaisin keskelle. Nyt te lähdetään tuomaan vasenta kättä sivulle. Oikea käsi jää tänne niskan taakse, mutta sormen päällä nappaat kiinni sieltä vasemmalta puolelta niskaa. Vähän niin kuin painat sinne, tiedätkö, missä se jännitys useasti saattaa tuntua. Hyvä. Ja nyt te lähdetään tekemään tämmöistä sarjaa. Eli seuraavalla sisähengityksellä käännä päätä tänne vasemmalle. Käännä vasemman kämmenen ylös. Ulos hengityksellä palaat takaisin keskelle. Voit ihan sulkea silmätkin. Sisähengityksellä käännä kämmen ylös, käännä pää vasemmalle. Ulos ja alas vielä kerran. Sisähengitys. Ja ulos ja takaisin. Sitten voit sieltä oikealla kädellä napata kiinni ihan vasemmalla puolella päätä. Ja lähdet vähän tuomaan päätä alas sinne oikealle. Lasket vähän vasenta kättä ja nyt voit ihan liikutella, jos haluat vähän ympyröitä. Ehkä vähän käännät ja pyörittelet sieltä käsivartta ympäri. Voit ihan myöskin laskea sormet alas lattiaan.
Hyvä. Ja sitten lähdet tuomaan sieltä vasenta kyynärvartta alaselälle. Hienosti. Pää nousee takaisin keskelle. Nappaat sen oikean kämmenen sinne lapaluitten väliin ja kokeilet, saisiko sieltä selän takaa tuotu sormet yhteen. Ja vaihtoehtona tälle, että vaikka toi sormenpäin tai yhteen tai se vasen käsi on siellä alaselällä, niin sä voit myöskin täältä tuoda sen vasemman käden ylös, napata kiinni oikeasta kyynärpäästä ja vähän se auttaa sitä kyynärpäätä ylöspäin. Hartia pysyy rentona. Ihana. Vapauta kädet ja sitten pyörättelet hartioita pari kertaa taakse. Otetaan sitten yksi eteenpäin taivutus. Lähde kävelemään käsiä eteen ja laskeudut silleen, että anna pään ihan sieltä tipahtaa rennosti alaspäin. Joskus se pääsärky saattaa olla myös semmoista, että johtuu flunssasta tai siitä, että on niinku vaan poskiontelo vähän tukossa tai nuhan poikasta sun muuta, niin tämmönen paineen vapautus päästä saattaa tuntua ihan kivalta, että vähän roikuttelee sitä päätä alaspäin. Voit totta kai yrittää käsillä vielä kurottaa eteenpäin, saadaan sinne ihana venytys sinne yläselkään. Ja sitten lähdet kävelemään takaisin ylös. Hienosti. Ehkä nojat vähän taaksepäin, kädet sinne taakse, nostat sieltä rintarankaa. Nostat sydäntä, nostat leukaa. Ja palaat takaisin keskelle. Vaihdetaan nyt toinen jalka eteen. Muista, kumpi sääri on edessä. Voit hetkeksi suoristaa jalat, vähän pyöritellä sieltä nilkkoja. Ja sitten taas sama juttu, toinen jalka nyt eteen. Ootas, kummipäin se oli näin. Hyvä. Ja lähdetään tekemään sama harjoitus, mutta tällä kertaa vaan kerran täältä kädet ylös. Ristitään sormet niskan taakse. Sisähengityksellä nostat leukaa. Uloshengityksellä tuo kyynärpäitä yhteen, pyöristä selkä. Sisähengityksellä avataan, jätä ne vasemman käden sormet sen niskan taakse, paina vähän sormilla sieltä oikealta puolelta, vähän niin kuin viistosti takapäin, käännä oikea kämmen alaspäin. Nyt sisähengityksellä nosta kämmen, kurkkaa oikealle, ulos, pala takaisin. Sisähengitys. Ja ulos. Vielä kerran. Pieni liike, mutta joskus on se just se pieni liike, mitä me tarvitaan, se yhden jumin avaamiseen. Hyvä. Sitten nappaa kiinni sieltä vasemmalta kädeltä vähän niin kuin päästä, ohjaa päätä alas vasemmalle. Ja sitten voit lähteä täältä vähän liikuttelemaan sitä oikeaa kättä. Kuuntele nyt omaa kehoa, mikä tuntuu kivalta. Se voi olla minkälainen liike tahansa. Voit ihan rannetta liikutella. Voit laskea sormenpäät alas. Eikö se ole ihana? Siis niskahartiaseudun venytykset on mulle aina kuin hieronta. Tämä koko pikkunen harjoitus on semmoista yhtä nautinnollista hierontaa niskahartiaseudulle. Hyvä. Ja laske sieltä kyynärvarsi alaselälle. Lähdet tuomaan päätä ylös. Laske vasen kämmen sinne lapaluitten väliin. Hyvä. Ja voit yrittää taas, josko saat napattua käsistä kiinni sieltä selän takaa. Toinen vaihtoehto, ohjaat sieltä sen käden, oikean käden ylös ja nappaa kiinni vasemmasta kyynärpäästä. Ja upea venytys. Hartiat vaan rennoksi.
Ja muistat se rauhallinen syvä hengitys, se joka poistaa se stressi ja semmoisen stressipääsäry sieltä. Ihana. Vapauta kädet. Pyöräytä vähän hartioita. Ja sitten ota vielä eteenpäin taivutus täältä. Laskeudut alas. Laske päätä, lasket hartiat. Annat selän lantion rentoutua ja jos haluat, niin vähän se vielä astut sieltä käsiä eteenpäin. Kiva. Sitten nostaa täältä ylös ja käydään hetkeksi vatsalle makoilemaan. Eli mukavasti täältä vatsalle. Hyvä. Astu käsiä eteenpäin. Laske kyynärpäät alas lattiaan. Koita kävellä niitä kyynärpäitä vähän yhteen ja myöskin eteenpäin. Kämmenet saa olla yhdessä ja sitten jos tuntuu hyvältä, lähde laskemaan päätä alas sinne niin kuin, olkavarsille. Ja me pysytään tällaisessa asennossa, pysytään tässä hetki, jos tuntuu, että tulee vähän lisää tilaa, niin astu ihmeessä sieltä kyynärpäitä vähän eteenpäin. Voit tuoda sieltä jalkoja vähän lähemmäs toisiaan, vähän kuin se olisi semmoinen koobrahäntä. Sitten nostetaan sieltä päätä. Tuo oikea käsi tänne sivulle. Oikea kyynärpää on hieman hartia etupuolelle, ettei ole ihan 90 asteen kulmassa, vaan hieman eteenpäin. Vasen käsi tänne rinnan viereen. Ja sitten sä vähän pyöräytät ittees sieltä ympäri. Sä voit ihan jättää joko sen vasemman polven alas lattiaan, taikka tuoda vähän vasenta jalkaa tänne taakse. Kainalossa pitäisi tuntua voimakas venytys. Voit vähän kokeilla, että missä kohtaa on hyvä käde olla. Sitten palaa takaisin keskelle. Vaiha puolta. Oikea käsi rinnan vieleen. Vasen kyynärpää vähän tästä olkapäästä ylöspäin. Pyöräytä kylälle taas rentolta päätä. Aiku on jumissa. Pienet rintalihakset siellä kainalon luota. Aalle palhaa taustalla, aurinko paistaa. Hyvä. Tullaan itseasiassa takaisin keskelle. Kiva, kädet sieltä kylkien viereen ja otat vielä yhden ihan ihanan lapseasennon sieltä kankkua kantapäille, otsa alas lattiaan ja jos haluat kädet vartalon viereen. Ja lapsen asennosta noustaan ylös. Käydään selinmakulle. Otetaan ihan viimeinen asento vielä tästä selinmakulta. Ja otetaan polvekoukkuun. Voit tuoda vähän polvia yhteen. Ristitään sormet taas sinne niskan taakse. Ja nyt me lähdetään vähän venyttelemään sieltä niskan takaosaa. Pidetään selkä koko ajan ihan rentona.
Hyvä. Eli sä käsillä nosta päätä. Lähde tuomaan kyynärpäitä ylöspäin. Anna se pää nojaa siihen kämmeniin. Eli sä nostat tosissaan käsillä. Venytät sitä niskan takaosaa. Ja sitten hellästi lasket alas. Muistakaa, tämä ei ole nyt patsalihasliike, vaan täysin semmoinen niin kuin niskan ihana venytys. Eli selkä saa olla ihan rennosti siellä lattiassa. Ei tarvitse jännittää vatsaa. Lähdet nostamaan taas ja annat sen pään levätä siellä käsissä. Ja lasketaan takaisin alas. Pää rennosti alas, jos haluat nappaa tyynyä pään alle. Vapauta kädet vartalon viereen. Suorista kantapäät kohti maton kulmia. Otetaan ihan semmoinen superlyhyt loppurentoutus vielä tähän. Lapaluut tukee mukavasti rintakehää. Leukaluu on rentona, kädet on rentona. Jalat tuntuu painavilta ja lantio on painava. Lähdet tuomaan sitten sieltä jalkoja yhteen. Kurota kädet pää yläpuolelle, venytä itse oikein pitkäksi ja samalla hengitä syvää sisään. Ulos hengityksellä koukista polvet, ala polvia rintaa kiinni. Vähän keinuttelet itseäsi puolelta toiselle. Joko sieltä sitten yhden jommankumman kyljen kautta tai ihan vaan pyöräyttämällä tuut ylös istumaan. Tuodaan kädet yhteen sydämelle. Kiitos teille. Namaste. Kiitokset. Mä niin kovasti toivon, että saitte pientä helpotusta joko pääsärkyyn, migreeniin tai sitten ihan vaan semmoisiin jumeihin, mitä tuossa ylävartalossa usein sitten tuntuu semmoisen kiireisen elämän keskellä. Ja välillä ihan vaan semmoinen päätetyöskentely, pää niin kuin etukenossa oleminen saattaa aiheuttaa semmoista inhottavaa jumia. Niin mä niin kovasti toivon, että sulla on kevyempi olo, parempi olo, vapaampi olo. Nähdään taas seuraavissa harjoituksissa. Ihanaa, että olit joogamatkassa. Kiitos, moikka!